Mikä on reitti? Tällä hetkellä reitti on aika varma. Se on jokkeen pitkin ja ainut mikä on ohjeena, niin ainoan tulevan saaren oikealta puolelta. Niitä nähdään Suomen lippuja tulee. No niin. Ollaan. Joo. Eero alamäkiä ja minä ylämäkiä. No niin. On yhtä pitkiä. Toimintaa vaan. Joo, missä siinä vaan. Mene vaan. Mene vaan. Katsonut virtaria, se oma kiertoksena. Onko varmaan ohkopeiton siellä? Ei, kun siinä on jotain ohkopeiton. Ei se tämmönen. Ei se tämmönen. Ota semmoinen. Sanjaa. Varipa! Hyvä mannä. Kylläpä se minun puolestaan lakaa vaan. Kiitoksia! Saman tien te toinen. Niin, lähetänpä terveisiä kaikille meloja ystäville ympäri Suomen, jotka eivät ole tänä vuonna päässeet Suomi-meloseen. Yllytään sitten, että lähtekää ihmeessä näille pohjoiseen joillekin, vaikka seuraa retkeillä. Täällä on ihan kiva. Thank you.